Hyvää päivää kaikille katsojille. Meillä on tänään taas uusi vapaaehtoinen haastattelussa. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Kerrotko, kuka olet? Ballinin Anne olen. Ja seurakunnan vapaaehtoistyössä toimin mukana. Joo. Kerrotko, millaista vapaaehtoistyötä olet tehnyt? No, olen vapaaehtoistyön koordinointiryhmässä ja sitten olen seurakunnan kouluttama saattohoitotukihenkilö ja olen tehnyt paljon vuosikausia seurakunnan nuorten kanssa näytelmiä. Mm-hmm. No, mikä on sinut innostanut tekemään näinkin monipuolista vapaaehtoistyötä? Siihen on monta syytä. Ensinnäkin minua on pyydetty mukaan ja se on tuntunut hyvältä, että pyydetään tämmöiseen auttamistyöhön. Ja sen takia olenkin sitten tullut ja kyllä sen sisäsyntyneen halu auttaa on minussa. Ja iän myötä yhä vahvemmin tunnen, että se minussa asuu. Mm-hmm. No, onko jokin tarina tai kertomus, kokemus, sattumus tai tunne, jokin asia sieltä vuosien varrelta kentältä, mikä on jäänyt mieleen? Mm-hmm. No saattohoitotukihenkilönä mä oon saatellut yhden ihmisen ja se oli aika järisyttävä kokemus käydä hänen luonaan, että se oli mulle ihan uutta ja se meni tunteisiin vahvasti. Ja sitten nuorten kanssa työskennellessä niin ihana oli nähdä se nuorten yhteisöllisyys, että ventovieraat nuoret pikkuhiljaa tutustuu ja löytää toisistaan tukea ja turvaa ja näki sen niin kuin riemun, mitä se teatterin tekeminen näille nuorille toi. Ne on jäänyt mieleen, nyt päällimmäisenä tulee mieleen. Mm-hmm. Kiintoisaa. No, onko jotain, mitä haluat vielä kertoa katsojille? Ehkä voisin tähdentää sitä, että vapaaehtoistyö on tärkeää. Ja että siihen otetaan mukaan, kun vain tulee porukkaan. Siellä saa ystäviä itselleen halutessaan. Se antaa elämään sisältöä. Semmoista. Että sitä voi kyllä suositella kaikille, tätä vapaaehtoistyötä. Mm-hmm. No, kiitos haastattelusta. Kiitos sinulle.